Hei kaikki ihanat ja tervetuloa tähän Pre-Summit-webinaariin. Mun nimi on Kati Gammals ja olen tosi iloinen, että olet mukana nyt kuulemassa viime hetken vinkkeistä tähän perjantain Synergi Euroopan konferenssi, joka järjestetään nyt ehkä meidän kaikkien onneksi nyt onlineina. Eli kello 19 perjantaina alkaa semmoinen tiivis, noin 3-tuntinen maksimissaan. Ja nyt todellakin tästä webinaarista saat vinkkejä siihen, että miten tämä hyödyntää ja miksi tämä kannattaa hyödyntää. Ja mennään eteenpäin. Eli tässä webinaarissa pääset kuuleen, että miksi jokaisen kannattaa tähän osallistua, miksi ylipäätänsä tämä kannattaa hyödyntää, miksi tähän kannattaa kutsua ihmisiä, no ketä tähän kannattaa kutsua. Ja syy tähän webinaariin oikeastaan tuli, kun olen kutsunut tähän ihmisiä ja osa sitten oli tosi iloisia tiimin jäseniä, jotka sitten sanoivat, että kun mä kysyin, että oletko ilmoittautunut konferenssiin, niin sitten he sanoivat, että no mä en oikeastaan ole tiennyt, että kelle tämä oikeastaan on, niin en ole vielä, mutta kiitos tiedosta ja näin, ja sitten rekisteröitiin heidät, eli tälle selkeästi on tilaus. Eli ketä kannattaa kutsua, miten ei kannata kutsua, käydään vähän sitä läpi, sekä myöskin miten sit kutsua, vinkkejä siihen. Vielä on monta päivää aikaa, että näillä vinkkeillä sä pystyt hyödyntämään nämä viimeiset päivät, ja miten sitten rekisteröinti ja miten sitten jatko. Mahtavaa, mennään eteenpäin. No miksi sitten jokaisen kannattaa osallistua? Niin nyt todellakin niin upeita juttuja on tulossa nyt 2 uutta tuotetta lanseerataan, jotka on niin pitkään me ollaan toivottu niitä, ja nyt siitä tulee totta, vähän niin kuin jouluetuajassa. Ja myöskin kannattaa ajatella tätä, että tässä oikeastaan sellainen jatkumo on nyt startannut, positiivisten asioiden jatkumo, eli huikeita juttuja tulee myöskin vuodenvaihteessa ja ensi vuoden alussa. Eli tämän tiedon äärellä kannattaa olla. Tämä päivittää varmasti sitä, että mihin yhtiö on menossa ja luo sitä innostusta. Ja kun sä oot innostunut, niin tietenkin sitten se tuo myöskin niin kuin sitä toimintaa ja onnistumisia ja tuloksia. Eli todellakin niin tämä on niin huippujuttu tämä Synergi kokonaisuutena, että todellakin tässä on mahdollisuudet tehdä sitä työtä oman näköisesti ja menestyä ja saavuttaa ne omat tavoitteet, mitkä sitten on. Sitten tässä englanninkielinen niin kuin lause, että jos et nyt ota aikaa tähän työskentelyyn luodaksesi semmoisen elämän, kun sä haluat, niin todennäköisesti sun elämä ei tule muuttuun ja olet niin kuin pakotettu käyttämään aikaa sitten asioiden kanssa, josta sä et niin tykkää tai niitä tehdä. Eli tämän konferenssin hyödyntäminen ja sen ajan ottaminen siihen kutsumiseen niin on yksi menestysaskel. Ja miksi sitten tämä kannattaa hyödyntää ja miksi tähän kannattaa kutsua ihmisiä, niin ykkössyy ihan tietenkin se, että nyt Synergissä tapahtuu tosi upeita asioita nyt ja vuodenvaihteessa sekä ensi vuonna. Ja tämän tiedon ääressä kannattaa olla. Toisaalta tämä myöskin, kun sä teet sen kutsumistyön, niin sä hyödynnät silloin tämän konferenssin, vähän niin kuin 3. osapuolen voiman saat käyttöösi. Eli silloin sun ei tarvitse puhua yhtiöstä ja tavallaan siitä tieteestä kaikkea, kun annat tämän konferenssin tehdä töitä puolestasi. Me paljon koulutuksissa puhutaan 3. osapuolen voimasta,
niin tämä konferenssi on se. Tämä on niin kuin huippujuttu nyt, että tämä järjestyi nyt tämmöisessä poikkeustilanteessa nyt näin, koska jos me oltaisiin päästy sinne Amsterdamiin, niin kuin alku oli tarkoitus, niin sinnehän olisi lähtenyt pikkuporukka vaan. Mutta nytten kaikki pääsee osallistumaan ja tämä on kaikille ilmainen. Eli just tämä, että kun me eletään näitä epävarmoja aikoja, niin todella moni etsii sitä taloudellista turvaa, sitä lisätulon lähdettä tai toisaalta sitä niin kuin omaa hyvinvointia, hyviä tuotteita siihen itselle tai läheisille. Ja tämä todellakin on sellainen, että tätä voi hyödyntää monin tavoin. No ketä sitten kutsua? Mä itse olen selannut just Messengeriä, mä olen selannut WhatsApp-viestejä, mä olen selannut tätä Pulsen asiakaslistaa ja sitten osoitekirjaa. Ja mä olen niin kuin miettinyt tällä tavalla, että tietenkin ne, jotka on joskus käyttänyt tuotteita, ne, jotka on joskus ollut innoissaan Synergistä, ollut tiimijäsenenä, niin heille viesti. Mutta sitten mä oon myöskin laittanut kaikille, joiden kanssa mulla on jollain tavalla, jollain tasolla ollut keskustelua joko tuotteista tai sitten mahdollisuudesta. Ja vähän näille ihmisille sitten vähän erilainen viesti, mutta just tämä esimerkiksi, että sullakin on varmaan ollut ihmisten kanssa keskustelua eri tasolla joko tuotteista tai mahdollisuudesta tästä kokonaisuudesta, niin mä oon heille laittanut esimerkiksi sille, että nytten tässä olisi hyvä mahdollisuus päästä tutustumaan yhtiöön. Mä kohta näytän sen esimerkkiviestin, mitä mä oon sitten muokannut. Eli ihmisille, jotka on joskus käyttänyt tuotteita, niin on laittanut ja tiimijäseniä, että miksi heille kannattaa laittaa viesti, niin tämä on ihan selkeästi sitä huolenpitoa. Se on positiivinen huomiointi sille henkilölle, että hei, että hänet on muistettu. Et siinä mielessä tämä ei ole mitään semmoista tuputusta tai niinku semmoista, vaan tämä on huomiointi. Ja hyvä mahdollisuus käynnistää se keskustelu uudestaan. Sitten mä itse niinku tajusin kanssa, kun mä laitoin paljon näitä viestejä, niin huomasin, että kun mä mietin sillä tavalla, että okei, kelle mä haluan soittaa, kenen kanssa mä haluan päivittää ne kuulumiset, ja sitten käydä läpi tätä asiaa. Mutta sitten kun aika on rajallinen, eikö vaan, niin kaikkien kanssa ei voi puhua, tai että jos puhuu, niin paljon jää ihmisiä, joiden kanssa ei ole aikaa jutella. Niin silloin tulee viestit helpottamaan. Ja pari ei kannata kutsua, niin spämmäys ja ylipäätänsä semmoinen tuntemattomien ihmisten niin kuin yhteydenotot ilman, että luo sitä yhteyttä, niin siitä ihmiset ärsyyntyy. Mä tänään laitoin viestiä, ei kun itse asiassa mä tänään sain viestin. Ja sellaisen viestin, että moikka Kati, mitä kuuluu? Yksi ihminen, joka on käyttänyt joskus tuotteita ja meillä on ollut yhteyttä, tai siis hän on kysynyt muut kysymyksiä, niin hän laittoi näin, että lähestyn sinua tämmöisellä spämmäysasialla, josko voisit auttaa. Eräs Synergi jälleenmyyjä lähettelee sähköpostia mun yrityksen sähköpostiin. Olen laittanut hänelle, että poistaa mut listoilta eikä lähettele enää, mutta ei näköjään mene perille. Mullahan on omakin Synergi-tili, jos haluan tilailla. Nämä spämmäjät ovat siitä ikäviä, että ne aiheuttavat koko verkostobisnekselle hallaa ja saavat meidät ihmiset ärsyntymään. Tämä ei ole oikea tapa toimia mielestäni. Pistän yhteystiedosta kuvat alle, jos tiedät tyypin. Ihanaa syksyn jatkoa. Eli
Esimerkkinä siitä, että mikä on spämmäys, niin se on se, että jos me laitetaan jonkun firman sähköpostiin viesti ilman, että me lähdetään luomaan sitä yhteyttä. Esimerkiksi miten se yhteys luodaan, niin se yhteys luodaan ottamalla kontakti puhelimitse. Ja siihen on oma koulutusohjelma, esimerkiksi tätä Flex Business-kontaktointia. Me ollaan koulutettu, että miten se tehdään miellyttävällä tavalla, koska se, että vaan laittaa esimerkiksi, että hei, että niin kuin randomisti kelle tahansa sähköpostiin jollekin firmalle, niin ne on niin kuin silleen, että mitä toi lähestyy, en mä edes tunne sitä, että kannattaa tehdä se fiksusti. Ja mä uskon, että kaikilla meillä on vielä ihmisiä, joita me voitaisiin kutsua siitä tuttu lähipiiristä. Eli käytetään nyt nämä päivät siihen ja se energia, että ei laiteta tuntemattomille, siihen saat koulutuksen erikseen. Ja miten sitten kutsua? Niin okei, ne puolitutut, ne tutut, ne sun henkilöt, jotka on joskus ollut kiinnostunut, että hei, mitä sulle on niin kuin tapahtunut tai on ostanut sulta suotteen, niin sitten mietit, että laitatko viestin vai soitatko. Ja sitten soittokin voi olla sillä tavalla, että laitat eka viestin, että hei, mitä kuuluu pitkästä aikaa ja olisi kiva vaihtaa kuulumiset, että milloin sopii, että soitan, että varaat sen soittoajan viestillä. Ja ideana on se, että käynnistä vuoropuhelu, mutta se viesti toimii kanssa. Tosiaankin, että jos sulla on ihmisiä, joko olet saanut yhteystiedot messuilta, sulla voi olla, se voi olla just sähköpostiviestikin, jos sulla on ihmisille, olet yhteystietolomakkeita messuilta kerännyt, niin se voi olla myöskin sähköpostiviesti. Ja se on niille ihmisille, jonka kanssa sulla on ollut keskustelu, niin tämä ei ole silloin spämmäystä, vaan se on sitä huolenpitoa. Ja mä näytän sulle viestipohjan, jota sä voit hyödyntää, muokkaat siitä itsellesi sopivan, joko sähköpostin tai Messenger-viestin tai WhatsApp-viestin. Ja erityisesti nyt on hyvä tilanne, koska nyt koronan aikaan ihmisethän on aika paljon kotona. Ja mä oon huomannut, että kun mä oon laittanut esimerkiksi tänään viestejä, niin moni on ollut niin kuin silleen, että hei kiitos, joo, tosi mielelläni tuun mukaan. Ja että hei, tällä viikolla kun laittaa viestin nyt niin kuin tänään tai huomenna, niin he tietää jo tämän viikon kalenterit, eikö vaan, että mitä ne perjantaina tekee. Ja sitten on syyslomat, monet ei lähde mihinkään reissuun ja näin, että sitten kutsuja kannattaa laittaa. Vielä näin viesteinkin. Tässä on yksi esimerkki. Henkilö, en muista miten tavan, ja hän on käyttänyt tuotetta joskus aikoinaan, hänet tuli niin kuin mulle vahvasti mieleen. Ja tämä oli siis yksi kokonainen viesti, minkä mä laitoin. Joskus mä oon puhunut siitä, että laita pitkä viesti pätkinä, että sitä niin kuin pätkäset tavallaan, että teet sitä semmoisen niin kuin vuoropuhelun. Mutta nyt kun aikaa on vähän, niin vaikka tämä näyttää tosi pitkältä tämä viesti, niin kuitenkin tämä sitten on niin kuin se on asiaa joka sana. Niin tosiaan, hei Elina, mitä kuuluu pitkästä aikaa? Ja sitten mä oon käyttänyt näitä hymiöitä tässä. Sä voit itse jättää ne pois tai vähentää tai käyttää mikä sulla on. Mä oon hänen kanssa sen verran kaveri, että mä laitoin sydämet tonne nimen perään. Ja jos sitten ei ole niin hirveän kaveri, niin sitten kannattaa laittaa huutomerkki sydänten sijaan. Ja sitten tämmöinen, että koska olet kiinnostunut omasta ja läheistesi hyvinvoinnista, ajattelin, että tämä voisi kiinnostaa sinua.
Sellaisten ihmisten kanssa, joiden kanssa mä tiedän, että ne on tykännyt tuotteista, niin mä oon sitten laittanut tähän, että koska oot kiinnostunut omasta ja läheistesi hyvinvoinnista ja koska oot tykännyt Synergin tuotteista, niin ajattelin, että tämä voisi sua kiinnostaa. Ja sitten Synergin vuosittain Euroopan konferenssi järjestetään tänä vuonna poikkeuksellisesti online-seminaarina, ja tämän ansiosta sinäkin voit osallistua tähän vaikka kotisohvaltasi. Ja milloin, kellonaika, ja sitten Suomen aikaa, sähän voit kutsua tähän ihmisiä niin kuin Ruotsista tai Tanskasta tai näin, mutta muuta sitten tämä kellonaika. Ja sitten mä laitoin tähän näin, että vaikka et voisi olla koko aikaa, tule kuulolle heti alusta, jotta pääset kuulemaan uutuuksista. Miksi näin? Jotta se tuo kiinnostusta sekä sitten, jotta ne tietää, että hei, siihen voi tulla myöskin kesken, ettei tarvitse sitä erikseen siinä. Ja sitten uskon, että varmasti tykkäät uutuuksista. Mä oon laittanut ihmisille, jotka mä oon tiennyt ne. Väliin mä oon ottanut pois. Mitä? Eikö tää mene nauhalle? Mä en tiedä. On sun nauhalla? Mistäs mä näen sen? Pause recording, stop recording. No se on päällä. Okei, joo. Eli tää menee nauhalle. Jostain syystä porukat ei pääse sisään. Niin, mutta hyvä, että te olette sisällä ja sitten muut pääsee, niin no, mennään takaisin niin äänitteenä. Ja tällaiset keskeiset asiat mä halusin nostaa esiin, että kun ihmiset on kysynyt, että maksaako se tai näin, niin sitten konferenssi on ilmainen, tulkkaus, käännös suomeksi, julkaistaan 2 uutta pitkään toivottua tuotetta, ja kuulet viimeisimmät uutiset ja olet tiedon äärellä. Ja sitten varaanko sulle paikan varaus ei velvoita mitään, laita mulle sähköposti, jos haluat osallistumislinkin, ja pääset myös mukaan ihanien yllätysten arvontaan. Ja sitten kuulet ajankohtaiset uutiset konferenssissa. Tämän lisäksi aivan huikeita asioita on myös tulossa vuoden vaihteessa. Ja tämän mä halusin tähän tuoda, koska näin tulee käymään. Ja sitten, että jotta pysyt mukana tiedon äärellä, laita mulle viestiä, varaan sinulle paikan. Ja tämä niin kun, viesti on toiminut tosi hyvin. Ja kun mä olen laittanut näitä viestejä varmaan 60, vähän enemmänkin, niin osalta mä olen saanut parin päivän päästä vastauksen, osan kanssa heti, osasta en ollenkaan. Mitä tämä kertoo? Tämä on tosi hyvä tapa löytää ne kiinnostuneet, koska osa on tosiaan niin että oi kiitos, ihana. Eli sitten mä tiedän, että ahaa, meidän tehtävähän on löytää ne, jotka tätä haluaa ja tarvitsee tätä tietoa, ja jotka nytten on ja sitten osoitus, joka sanoo sitten vaikka, että kiitos, ei ole kiireinen. Sitten mä tiedän, että okei, ne on kiireisiä, fine. Ja nyt sitten tästä voit siis muokata itsellesi vaikka sähköpostiviestin. Ja sitten tässä oli nyt tältä Elinalta viesti, että hei Kati, kiitos ihanasta viestistä. Laita vaan mut mukaan, kummipoika tulee kylään, mutta uskoisin ehtiväni siinä ohessa katsoa, sähköpostini on. Ja tämä on ehkä noiden hymiöiden voima, ja ehkä me naiset käytetään niitä enemmän, tämmöisiä sydämiä, mutta eikö vaan, kun se muuten on aika kovaa, tai tämmöinen kalseeta tämä teksti ilman näitä hymiöitä, niin sitten tulee heti semmoinen positiivinen juttu. Ja sitten rekisteröinti. Niin miten se rekisteröinti tehdään, niin teen sen henkilön puolesta. Eli siellä sivulle kun mennään, niin mä näytän vielä sen, että se tulee tähän
kaikille näkyviin, että miten se tehdään, niin se on tosi helppo tehdä. Niin katsotaan vielä se. Eli tässä nytten jaan tämän ruudun, jos mä saan tähän vai loppuuko? Se voi olla, että kaista. Joo, no tehdään silleen, tämä näköjään niin jää jumittamaan niin eli kaistaleveys tässä loppu, niin mä kerron nyt vaan tämän. Eli kun tehdään rekisteröinti, niin menkää sinne Synergin blogiin ja sitten sieltä painakaa se register. Ja sitten siellä kun pyydetään, siellä on nimi, etunimi, sukunimi, sähköposti ja sitten niin 2 kertaan, niin ajatus on tosiaan se, että te laitatte sen henkilön tiedot siihen molempiin. Ja nytten ja sitten painatte register, laitatte siihen maaksi Suomi ja sitten tiimin jäsen, jos henkilö on, niin sitten laitatte myöskin tiimin jäsen numeron siihen, mutta jos on asiakkaana, niin sitten jätätte tyhjäksi. Ja sen jälkeen, kun te olette tehnyt sitten tämän rekisteröinnin, niin sitten henkilölle teidän kannattaa itse laittaa se niin itsellenne muistiin tämä henkilön nimi ja sähköposti, jotta teillä on sitten follow-up helpompaa. Ja sitten niin kuittausviesti tälle henkilölle. Eli kuittausviesti on vahvistus siitä, että te olette tehnyt sen rekisteröinnin. Mä olen esimerkiksi pariskunnalle sitten laittanut vielä, että varan teille molemmille aikat, jotta pääsette sitten niin arvontaan ja ollaan saatu ohjeet, että kaikki kannattaa sinne rekisteröidä, niin laitoin näin, että tein ilmoittautumisen puolestanne Synergi-konferenssiin, varasin myös Jarille oman lipun, jotta hän pääsee osallistumaan arvontoihin. Saitte englanninkielisen vahvistusviestin sähköpostiinne ja linkin saatte muutama päivää ennen konferenssia. Ei tarvitse appia tai sovellusta, vaan pääset mukaan klikkaamaan linkkiä, tulkattu suomeksi. Ja kun tulet mukaan, klikkaa linkkiä ja valitse kieleksi Suomi huippu, että pääsette mukaan ja ollaan yhteydessä webin jälkeen. Eli tällainen kuittaus, ja sen jälkeen kun on kuitannut, on laittanut sen itselleni viestin, että hänet on ilmoittanut, jotta sitten teen follow-upin. Ja miten sitten sen jälkeen? Eli muistutusviesti. Nytten Synergiltä tulee heille siis linkki
että ei tarvitse appia, ei tarvitse mitään ohjelmaa, että siitä vaan klikataan ja sitten voi valita sen, minkä kielen haluaa. Se tulee myöskin pari tuntia ennen, mutta mä aion heille laittaa sitten mese- ja WhatsApp-viestiäni päivää ennen, että hei, kiva nähdä ja ollaan yhteydessä. Ehkä tuossa muistutusviestissä vielä ehdotan näitä yhteydenottoja, että hei, milloin sopii, että ollaan yhteydessä, tai ehdotan jotain, että hei, että sopiiko, että soitan sitten, ehdotan jotain aikaa. Ja joidenkin kanssa ehkä sitten, en ehdota, mutta sovin osan kanssa puheluita ja osan kanssa jatketaan viestitellen. Ja sitten kun on osa ihmisistä, jotka sanoo, että valitettavasti on töissä silloin, niin heille on sanonut, että hei, että tässä mä tiedän sen, että osa näistä esimerkiksi tuottelanseerauksista, niin niistä tulee jotkut videot, niin sitten on laittanut, että no hei, että jos haluat tiedot näistä tuotevideot tai osasta näistä kostevideot, niin voin rekisteröidä sut mukaan, koska silloin mä tiedän, että okei, että onko niillä antaako ne vihreän valon, että hei, että asia kiinnostaa. Ja sitten on rekannut heidät sitten mukaan, kun on ollut epävarma, että pääseekö. Ja yhteydenotto tosiaan konferenssin jälkeen, voit sopia sen jo aikaisemmin, että miten olette yhteydessä. Ja nyt tee tosiaan itselle joku Exceli tai vihko systemaattisesti sulle niistä nimet, ihmiset, vaikka yhteystiedot, se sähköpostiosoite tai puhelinnumero, jos sulla on, koska tätä listaa, kun sä se teet nyt, niin sä pystyt hyödyntämään sitten, kun vuodenvaihteessa tulee uusia juttuja, uusia lanseerauksia, niin sun ei tarvitse etsiä sit niitä ihmisiä sitten sieltä. Eli nyt anna ihmisille mahdollisuus tulla mukaan, hyödynnät nämä viimeiset päivät ja sillä tavalla ilostuta ihmisiä siitä, että hei, sä muistit heidät. Ja tällä tavalla, kun sä annat tämän konferenssin, tehdä töitä sun puolesta, niin sillä sitten sä oot taas lähempänä sitä omia tavoitteita, koska sä et tarvitse kuin 1-2 ihmistä, eikö vaan, jotka niin kuin näkee, että mitä oikein Synergi edustaa ja mitä Synergillä on tarjota, ja sitten teet töitä heidän kanssa ja autat heitä saavuttaa unelmansa. Niin ollaan aktiivisia, ihan mahtavaa, että olet ollut mukana, ja perjantaina voit ottaa myöskin sitten vähän tämmöisiä jotain rekvisiittaa, Suomen lippuja ja muita ihan valmiiksi, koska sitten Synergi tässä webinaarissa tulee pyytämään sitä, että hei, ottakaa kuvia ja postatkaa niitä Facebookiin ja näin, niin sitten voit upeat konferenssit. Kiitos kaikille, ihan mahtavaa. Ja lyödään kaikki ennätykset tai tehdään historiaa nyt tässä ja kutsutaan kaikki mukaan. Ja nythän me suomalaiset vielä johdetaan tätä tilastoa, niin otetaan nyt oikein loppukiri, niin näytetään oikein muille, että hei, wow, mikä voima Suomessa on ja suomalaisissa. Kiitos, että olet mukana ja muuta kuin ihanaa iltaa ja pistetään viestejä eteenpäin. Moikka moi!